Se on vähän niinku silakka. Mutta vaan mätä sellainen. Sitten toksen. Tää on nyt s**tänä, mä otan itselleni puhuri. Menee hyvät pizzat ihan hukkaan. Rakennushommia. Ai vittu. Tänne rakennetaan vessa. Todennäköisesti tuo reikä onkin pöntöllä. Ei kun siis toi reijänpönttö, toi viemäri, musta ei se näköjään oo. Reijänpönttö. Reijänpönttö, pöntön reikä. Kerroksilla. Hyi saatana. Hyi vittu. Vittu kauheen kokoinen purkki. Sä syö kaikki. Mikä tuolla? Onks sulla muuten avain? Sä oot pöltisaksilla. Tai rälläkällä. Ei vittu. Mene syömään. Hyi vittu. Mennääs pojat syömään. Venttä. Miksi sulla on näin? Pääset vetämään vähän Oskars Suströmming. Vähän suströmming. Hyi saatana. Ota se takki pois sua siellä. Vittu paskat housut. Siinä on huussi. Ne ei kannata housuun päästä varsinkin kun noin vaaleempia. Ota se. Jaha. Pitää lämmittää sitä. Ei. No niin, sihahtaa vielä enemmän. Vittu. Tuliks hajua? Ei helvettä, puhuta kamalaa just. Ei se haju, mut se maku. On korkkaan nyt se purkki siinä. Hyi juma, au. Sinne meni hyvä peltisakset paskasta. Tulit sulta pullo. Oota kun sä pääs maistaa niitä kohta. Hyi vittu sun. Oliko se kissan ruoka parempaa? Oliko se kissan ruoka parempaa? Tuuko sä uudestaan vielä Loimaalle? Ensi kerralla. Hyi helvetti! Se on aika paha haju. Se on kuin mätäpillu. Ne, mutta tuohon mätän kala, eikö se ole sama asia? No periaatteessa. Mut se on vaan lohenpunainen. No se ei oo kyllä punaista. Eikö se taitoja se kansi? Hyi vittu kun mä rupee toi oksen. Niin muakin. Vittu Hyi vittu. Näyttää hyvältä. Se on vähän niinku silakka. Mutta vaan mätä sellainen. Hyi vittu. Vittu kun meillä itselläkin tuu. Hyi vittu. Hyvät pizzat tulee Sitä on pihalle. mun kengilläkin.
vittu. Hengähdetään välillä. Ei toi hajukaan välttämättä. Ei toi haju, mut vittu toi kun toi hyökkää, niin meinaa itsekin on. Vittu kun ei siellä Se onko se mullekin se niitä. Me vähän kauemmas, et toi kamera kuvaa kunnolla. mikä on juo? Hyi saatana, mikä näköinen olento. Kalalta. Mikä se on? Heitä kokonaisena se suuhunsi. Joo. Sitten niala. Juu, jos tuolla jälkeen ei paska lennä, niin sit ei lennä mistään. Silakka saatan. Ai. Se. Hyi vittu. Tää niinku Magicili, tiiäksä se vitu liukuvoite ja pillun hajun sekoitus. Oikeesti. Syö. En mä halua koskaan. Kokonaan se vedät siellä kato pyrstystä vai? Noniin, ja sit kokonaan se naamari. Niinku ihan kokonaan, et purase ennen kuin se on kokonaan suussa. Mennä. Oot, mä palottelen. Älä nyt palottele, no ota pieni slice pois. Ota. Suolen pätkä pois. Saatana iso. Noniin, Ei tää näytä yhtään kamalalta toi haju. sit se kokonaan suu. Noniin. Sitten toksen. Kyllä se menee sinne. Oi vittu. Juu, venä hetki. Miksi mä teen tuon? Kato se vaan piisee jo. Kaikki kerralla suoraan. Mä ajattelin, että paska housuun viety. Siitä puuttuski. No niin, Salmisen vuoro mennä maistaa. Oi Salminen. Sun vuoro. Mä olen ennen sen kun katsoin ton ensimmäisen syön. Ja ynnään kaikki kolme samaan. Ei vittu. Meinaatko sä ton nettiin laittaa? Editoiminko se tunnin oksentaa? Eroksena. Noniin. Silmät kiinni ja ajattelet tussusta. Yhä palan yritän tästä. Ai vittu. Vittu kun peitteen tietoa. Tämän jälkeen kun otetaan siinä jotkut sotit, Ei varmaan. varmaan otetaan, että se paskan maku lähtee suusta pois. Miltä se kotti maistuu? Ihan hyvä. Miksi tää siis syö sen? On ihan vitun suolasta. Ja suolasta? Voi Ois olla. pistänyt sokeria tai. Vittu kun se maistuukin ihan sillä miltä se. Niinku Ai. Mikä toi Se limaa. Vittu onneksi en syönyt aamulla mitään. Onneksi en syönyt aamulla.
Kautsena sun kengitys. No niin, Rantala. Ei vittu. Salmi, mennään sit. Mennään kaikki Mä oon molemmat. ostanut ne, niin en mun tarvitse. Ei vittu sinäkin maistat. No niin. Hyi saatana. Vittu ne haisee, mutta paskaa mitä tuli tänne. Salminen. Vittu. Et sä... Vittu kun... Hyi saatana. Mä annan Salminen sulle tosta noin. Kimi! Haista pas. Ei kun ota nyt! Siitä yksi silakka! Ota nyt silakka! Ei helvetti! Haista sitä! Ota silakka! Ota nyt saatana, mä otan itselleni puhuri. Menee hyvät pizzat ihan hukkaan. Ota nyt! Ota nyt! Ota nyt! No voi vittu. Ja niin naamariin vaan. Vittu. Kokonaan suohon vaan. Tää on tosta selkäpala. Ei nyt helvettiin se kala mun tonti. Salminen! Muista, että se tulee sulle auton kyytiin. Hyi vittu! Rynkimi. Anna tähän vittu purkki. 5/5. Ota 6. Vaikka ei maistu salami. Ei hyi helvetti. Tällä nuotio. Ei enää. Vitullinen valkea perä ja liukka. Poltetaan ne hengiltä. Silakkapurkin tohon pöydälle. Toi pöytä vielä palaamaan, niin hyvä. Joo. Onko bensaa? Ei nyt bensaa jostain löytyy saatana. Mä en ainakaan niitä pese. Miltä oksennus maistuu nenänsä? Hyi saa.